Niin, morjesta vaan kaikille. Mä ajattelin, että mä rupeen teille tekemään nyt tämmöstä videosarjaa, jossa availlaan näitä meidän Lego-paketteja, mitä saadaan, ja sitten vähän katsotaan, mitä saadaan tehdä niistä voittoa, ja sitten vähän katsotaan, mitä saadaan ja minkälaista figuuria sieltä tulee. Ja tosiaan Aerobricks, tää kanava tosiaan me ollaan yritys, joka myy käytettyjä Legoja tuolla meidän nettisivuilla. Ja linkki löytyy biosta, jos haluatte jotain näistä figuureista. Esimerkiksi nämä kaikki tulee sinne myyntiin ja sitten siellä on paljon muitakin. Löytyy tosi paljon erilaisia Legoja ja jos haluatte nähdä vähän laajemmin tästä meidän mun jälleenmyyntimatkasta, niin vlogit onnistuu totta kai vähän ehkä myöhemmin, ei ehkä alkuun, mutta jos te niin haluatte, niin voidaan rupea niitäkin tekemään, mut ei muuta kuin, että lähdetään availemaan tätä. Mä laitan tonne teille ylänurkkaa sitten niinku meillä on nää Legot. Laitan teille, että paljon tää maksoi. Tää oli tosiaan 30 läjä. Täällä on suurimmaksi osassa vaan Ninjago-figuureissa. Taisi olla joku pari jotain muutakin, mutta katsotaan miten me saadaan tää auki. Noin. Täältä saadaan. Mä laitan sitten siihen näkyviin, että mikä on mitäkin figuuri. Laitetaan nää tähän. Noin. Tuli tämmönen ihan kiva läjä. Kiva läjä figuureita ja vaikka tosta noin menemään, niin meiltä löytyy täältä Lloydi. En nyt muista mistä sarjasta tai miltä kaudelta tää Lloydi, mutta todennäköisesti menee siihen 2-3 euron luokkaa. Te pistää se tänne alas. Sitten meiltä löytyy Royal Guard Star Warsista ja tämähän on 4 euro figuuri. Figuuri ei oo kräkkejä tässä. Ei. Laitetaan se siis astetta ylemmäs tonne. Noin. Sitten meiltä löytyy tästä tämmönen. Tää on en muista miltä kaudelta on, enkä muista nimeäkään. Pahoittelut, mä en näitä kaikkia nyt välttämättä muista, kun näitä on niin miljoona erilaista, mutta noin. Joo, tää on jotain samaa luokkaa, 2-3 euron luokkaa. Sitten meiltä löytyy Cole. Olisiko tää Legacy? Näyttää vähän Legacy Colelta. En nyt oo 100 varma. Mutta todennäköisesti on Legacy. Se on 2 euroa todennäköisemmin. Nää tosiaan joka puolella vähän yli euron kappale. Nää figuurit maksoi mulle. Ja meiltä löytyy Nia. Nia löytyy, ei oo kräkkiä. Nia on todennäköisesti tää on vähän kalliimpi kuin nää. Laitan se tohon samaan laariin. Sitten meiltä löytyy Cole. En todellakaan tiedä miltä kaudelta. Mutta sama kasti, mitä todennäköisemmin. Laitetaan se tuohon noin. Sitten meiltä löytyy, jos mä olen oikeassa, niin tää on Ninjago Movie Chain. Mutta mä en oo 100 varma. Mutta jos se on, niin se on 2 euroa. Että pistetään sekin nyt tohon samaan läjään noin. Sitten meiltä löytyy olisiko mä en oo 100 varma, älkää murhatko mua kommenteissa, jos tää ei oo mutta tää on ehkä toi First Spinjitzu Master. Ehkä. Mutta anyway, tää oli mun mielestä joku 4-5 euroa. Pistää se tonne, jos muistan oikein. Niin. Sitten meiltä löytyy Digi J. Tää on ihan perusfigu, ihan hyvin myy
Löytyy näköjään nää varusteetkin messistä. Mutta se on tätä samaa 2-3 euron luokkaa. Sitten meiltä löytyy Han Solo. Han Solo on, se on ihan ok figuuri. Figuuri myy hyvin, pistää se tonne kastiin. Sitten meiltä löytyy näköjäänkin tuosta digikaudelta tää Emperor, en muista toista nimeä ei oo crackia, joka on loistavaa, koska tämähän on 8 euro figuuri, ja jos muist, olisiko se ollut tommonenkin tohon alle noin, niin se on pistää se tonne. Se on meidän paras figuuri, laitetaan se vaikka noin tuolle pystyy. Sitten meiltä löytyy tästä Ice Island kaudesta siellä saarella. Joo, löytyy tää, onks en tiedä onks tää joku Tribe Warrior tai joku semmonen, en tiedä. Pistetään, se on hyvin myy, mutta sama kastia se on noitten kanssa. Sitten meiltä löytyy näköjään Digiloid. Ei oo crackia. Ei oo. Tää on ihan tää on kolmeen pintaan todennäköisesti. Pistän se tuohon. Nyt löytyy B1 Battledroidi. Nää on 2 euroa kipalle lähtee näitä Battledroideja. Nää on hyvin armibuldereita kyllä Star Wars faneille, että se laitetaan tuohon samaan kastiin. Sitten nyt löytyy näköjään Quingon. Laitetaan sille toi hiukset päähän. Tällä ei oo crackia. Ei, hyvä, loistavaa. Ja tämähän on meillä taas ainakin 5 euro figuuri. Pistää se sinne. Sitten meiltä löytyy Dragon's Rising Jane. Ja tosiaan tää nyt on ihan ok figuuri. Pistään se tähän näin jonon jatkoksi. Sitten meiltä löytyy Pixel meiltä löytyy, en tiedä arvoa kyllä yhtään Pixeleissa. Näitä ei hirveästi oo mulla ollut vielä, mutta pistää se tohon noin. Arvo vähän mysteeri. Sitten löytyy tästä digikaudesta tää sotilas 404. Sitten löytyy näköjään kaikki noin kivat varusteetkin ja jep. Se on samaa 3 kastiin, mistään sinne. Sitten meiltä löytyy Arin Dragon's Risingista. Tää pitäisi olla joku 4 euro figuuri. Laitetaan sekin tänne näin. Sitten meiltä löytyy Scorpion Knight, jos se oli sen nimi, mä nyt varmasti muista. Mutta tääkin on hyvä figu, tämmönen 4-5 euroa. Pistään sinne. Sitten meiltä löytyykin Harumi, en muista miltä kaudelta Harumi, mutta siinä on crack, joka ei oo kiva juttu. Tää on meinaan todennäköisesti 80 euro figuuri tää Harumi. Ja crackihän ei oo hyvä juttu, mutta silti mennään tonne samaan kastiin. Sitä ei voida crackattuna myydä, mutta anyway hyvä figuuri. Sitten meiltä löytyy Digi Cole. Ei oo crackeja. Tähän samaan kastiin. Pistetään se siihen vaan. Sitten meiltä löytyy taas Islandista tämmönen kaveri. Sama kasti kuin tuo toinen, pistään siihen viereen vaan. Ja nyt se on samaa hintaluokkaankin. Sitten löytyy taas näitä kautta mä en muistakaan, mutta samaa hintaluokkaan todennäköisesti menee. Sitten löytyy tämmönen kaveri. Sillä on tää chestplate, joten todennäköisesti tää on kyllä kalliimpaa hintaluokkaa. Ja aika hieno. Hienohan tää on, laitan se tonne noin. Sitten meiltä löytyy Star Wars kaveri. Tää on
näköjään kräkätty ja sitten tää on vähän väärin kasattukin, niin tästä ei saada muuta kuin varausia vaan me itellen. Mutta eurolla ihan hyvä diili tai niin. Joo, sitten meiltä löytyy näköjään ekstraa, kun niin on kypärä. Sitten löytyy tää pitäis mennä tälle itse asiassa näin. Noin. Hienoa. Sitten täältä tämmönen pääjumala. Mulla noistokohan se olisi mennyt. Sitten meiltä löytyy tosiaan 3 näkö. Tässä löytyy. Oho. Katos. 3 näitä kilpiä. Ne on tosta Islandersista. Islandersista ei oo niin joku, mutta nää on joku euron kipale nää, niin sekin on ihan hyvä. Sitten ne vaikka takas siihen ja sitten meillä on tästä Islandersista tämmönen sulka, että tääkin tarviin tätä yhteen settiin, niin tää lähti kans messiin sieltä niin. Tässä oli tosiaan jo hauli. Ihan hyvää tavaraa me saatiin. Joo, tosi hyvää tavaraa. Tossa näkyy varmasti profiitti tulee näkyviin tonne sitten paljon tästä nyt tehtiin. Mutta kyllä mä nyt sen verran tästä tiedän, että kyllä ainakin yli puolet tuli tästä voittoa tästä haulista. Ja tosiaan tykkää videosta, jos haluat nähdä näitä lisää ja tilaa kanava. Näitä tulee tosiaan, tulee lisää näitä videoita sen mukaan, mitä nyt tulee osteltua näitä tämmösiä läjiä. Sen mukaan näitä uusiakin videoita sit tulee. Ja ei mulla muuta kuin, että nähdään ensi kerralla.